Joo, se on keskiviikko huomenta. Lähtee käymään tuossa, paljonko se kello? 9.01. Lähtee käymään paskamakaasiin isäkevään ostamassa maettoja. Kahvimaettoja tota. Niitäpä se lähtee tuossa huomurullomma. Tänään tullutkin Islamin Sanomat käymään tuosia tekemään jotta juttua. Minä nyt en tiedä tarkalleen, että mitä juttua ne tullut tekemään, mutta oliko se joku henkilökuva homma? Henkilökuva. Sen tyylinen juttu joku ja tuota. On mulle tullut vaikka mistä lehdestä nyt tuota haastattelupyyntöjä sun muuta, mutta kyllä minä tulen paikallislehelle. Ilman sanomille nyt voi ottaa aina turista, mutta en minä nyt ihan millekään pilipolilehelle en kyllä lähde juttelemaan. Että yksi tietty pilipolilehti on ottanut minun monta kertaa yhteyttä, mutta minä olen sanonut niille, että pojat onnistukkuu. Porno lähille voi antaa kansa haastattelu, että mun aikaisa istua siinä ja hän näyttää hölökön klöykön. Suupeli, kun se on tänne kaappaan tullut, kun suupelin kulkupeli siinä parkissa. On se tainnut tulla aamuostoksiin. Mikähän vitu pölyimuri tämä on? Melina Twister. Nyt näyttää pahalta kuulla. Arvoisat asiakkaat, nyt maksaa myymälöissämme tekemänne ostoksen. Nyt näyttää vähän siltä, että tämä on Preikon sukulainen löyty. Vähän vaikuttaa siltä, että on Preikon sukula. No mikä se siellä on? Käympäpä nyt ihan lähemmin kahtomasta, mikä se täällä on. Ei vittu. Ei vittu, mikä vehe. On kyllä niin luotettavan näköinen kaveri kyllä siinä, että ei kyllä. Ei se tuokkaan kyllä mikään järkevän näköinen laitos. Ei vittu, mitä vehkeetä tuos. Se oli tiellä. Halo ja mitenkäs on, onko pillua tullut? Oletteko saanut pillua? Siinä on näköjään tämä porno-osio. Kortsuja, vittu raskaustestejä löytyy, liukuvoidetta. Dillot puuttuu ja tekopillu. Joo, oottelen tässä niitä lehtimiehiä nyt. Lehtimiehiä. Eiköhän ne sieltä kohta ilmesty. Joo, sieltä tullaan Islamin Sanomat ja tuota. Siinä kävi tosiaan Islamin Sanomat tuossa ja tuota. Siihen tuli henkilökuvoja. Siihen tuli vaikka kaiken näköistä. Videohaastatteluakin tuli ja näin poispäin. Ja tuota, se on sunnuntaina. Sunnuntaan lähes se on ja kyllä se sitä netistäkin. Netistäkin pitää sitten löytyä ja laitetaan sitten videolla ilmoitusta ja Facebookiin ja näihin yleisiin paikkoihin. No unohtuhan se. Vittu saatana tuossa. Aina unohtuu se salikorttikontti. Ei kun pyörähdetään takaisin. Postivideo tullaan tosiaan kerran viikossa aina, että viikolla olisiko se sunnuntaa, vaikka se sitten se postivideon päivä, että tosiaan on niin paljon niitä ruvennut tulemaan, niin se on sama erillinen päivä pitkin. Niin. Tähän mulle niin paljon ilmoitellaan aina, että jopa kaveritti ilmoittelee, että tiedätkö sinä Jokke, mitä sinusta puhuttaan siellä ja eli ne on just näitä nettisivustoja niinku suoli 24 ylilaadat, nämä perussivustot, niin multa kysellään, että tiedätkö sinä, mitä sinusta siellä jutellaan, niin
Minä yleensä vastaan niihin, että ei minua kiinnosta. Ei minua niinku kiinnosta pätkän verran. Minä olen aina sanonut niinku kavereillekin, että niinku kavereillekin on sanonut aina, että tota leikkee sanooko mitään, mitä sillä kirjoitti, kun ei minua kiinnosta, että kun se ne on mitään Jonni joutumata paskoa. Minä silloin tuossa alkuaikana, kun niitä tuli aina luettua, niin tota silloin totesin, että jossain vaiheessa, että ei niitä kannata mennä itse edes lukemaan. Niihin tarkoitushan on niinku se, että minä niinku ne luullut, että minä niinku luen niitä. Ja tuota, niihin tarkoitus on se, että minä rupesin sieltä nyt mitä ne pukkuu, niin sitten käsittelemään videoilla. Minä sanoin, että niinku tällä kaavella nyt kun minä niinku toinen vuosi pyörähti käyttiin tätä blokkasta, niin tuota, en minä niille anna minkäännäköistä julkisuutta näillä videoilla. Että en tule näillä videoilla, niin että en tule käsittelemään edelleenkään näillä videoilla sitä, että mitä kirjoitellaan ja missäkin. Koska minun on vähän vaikea niitä käsitellä, kun minä en niitä isua itse. Minä olen huomannut, kato, kun jotkut laittaa sähköpostiin, oikein ilmoittaa, että käypäs lukemassa tämä ja tämä, niin ne on tuota, ne on todennäköisesti itse niitä kirjoittajia. Ja ne laittaa mulle linkin, että käypäs tuolta kahtamassa, mitä nyt kirjoitellaan, niin tuota, minä yleensä heitä, minä niän niistä viesteistä, että nyt siinä, sillä kun mainittaa, vaan heti kun minä niän niistä viesteistä, että Suomi 2 on kyseessä, niin minä suoraan poistan ne roskakorriin lähtöön. Että tuota, ja sen neuvon annan kaikille, ja sen neuvon annan niinku kaikille muillekin blokkaajille, jos on niinku semmosia, jotka aloittelevat blokkausta tai muuta, niin tuota, elikkä mänkö missään nimessä lukemaan mitä tästä kirjoitetaan, että tuota, sillä koetetaan vähän suoha teitä niin sanotusti pois raettilta ja provosoja, että tuota, pottukoiran kohdalla se ei onnistu ennen. Pottua ei vittu kiinnosta. Tuulla on tämä sama virne päällä vaan. No niin, eli katsotaanpas tämä yksi posti nyt. Tämä tuli eilen tämä posti. Posti ja tuota, katsokaa. Semmoset löytyy sieltä. Tämä on ilmeisesti peisty, kun näistä ei pillu ei haise. Muista ei kyllä pillu haise, että niissä haise on vähän semmonen pesuaine. Ja katsotaan tämä kirje. Moi pottukoira, saa näyttää videolla. Ajattelin, että lähettää sinulle sellaisen lahjan, jota et ole vielä saanut. Toki olemme ymmärtäneet, että muuten olet kyllä saanut. Ensiksi halusimme lähettää Pimsaloro pikkarit sinulle käytettynä, eli aitojen hajujen ja makujen kanssa. Sitten kuitenkin tajusimme, että postimaksu olisi ollut kohtuuttoman kovaa niin märistä housuista. Olemme jo tarra-iän ohittaneita leidejä, joten emme pyydä niitä lähettämään. Meillä on tyttöporukassa aina tapana puhua pottukoirasta. Ja halusimme muistaa sinua omalla lahjalla. Senttejä emme lähetä kirjassa, koska olemme ymmärtäneet, että senttejä sinulta löytyy ihan omasta takaa. Sulimme tämän kirjeen suudelmiin. Terveisin Kuopion 30-vuotiaat tyttöret. Siellä on sitten huule. Tämä on bruneette ihan selvästi. Bruneete huulejeleet on nuo. Ei suota olla pahoja ollenkaan. Ei suota pahoja olla ollenkaan. On nämä varmaan joskus jalassa. Nämä on varmaan joskus sen bruneiten tuota jalassa ollut. Mutta kyllä nämä on peisti, kun niitä haissa on vähän tuommoinen pesuaine. Pesuaine taaselta. Mutta jos niissä pillu haasisi, niin kyllä pottu minun nokka kyllä haastaa samaan tien. Mutta kiitos! Kiitos vaan kirjeestä ja tuota, tietenkin jos niissä se haju olisi, aito haju olisi ollut, niin olisi ollut mukavampi, mutta männöhän ne nuin. Niin. Housut laitetaan sitten johonkin kunniapaikalle sinne potun studioon. Joo, semmosia leidejä sitten Kuopiosta löytyy. Minunkas minun piti Kuopiossa tulla käymään? No eipä lähetä nyt sen pitemmälle nyt tuumimaan mitään.
ettei tule vaan sanomista, ettei joku nosta syytettä vaan. Joo, nyt minä keksin hyvän paikan noille pikkuhousulle. Siellähän ne on. Siellähän se on hyvä paikka, tuommoinen niinku... Siellä on tämmönen seinä, niin... Kylläpä niihin sielläpä soroikkua. Arvatkepas mitä minä just tajusin. Tuolla kun mulla on tuommoinen vanha imuri. Vanha imuri, tämä alukka on... Tämmönen vanha imuri. Ja tämähän ei aikanaan kato, kun tätä käytettiin, niin tämähän ei tehnyt vittu tällä sanon mitään aikaa tällä imurilla. Tämä on ollut lintujen, tällä on lintujen paskoja ja sun muita sitten semmosen käytetty imurointi. Niin vittu minä älyisin nyt vasta, että minkä merkkinen tämä imuri on. Kahtokkepa mikä tämä on. Preeko. Tämä on Preeko imuri vittu. Saatana. Vittu, tällä ei tosiaan tälläkään, niin no tässäpä sen näkkö tuas. Tällä paskalla ei pysty saatana niin tota imuroimaan mitään muuta kuin jotta lintujen jyviä vittu, kun ei tästä ole mihinkään. Minä muistan, kun tämä oli, ei tästä ollut mihinkään tästä, niin tämä on Preeko saatana. Vittu. On se perkele, kun minä en ole tätä ennen huomannut tätä, että tämä on Preeko. Ei jumalauta. Preekohan se vittu oli. Saatana. Ei tällä kyllä imuroja ennen lintujen paskoja. Kyllä tämä paska lähtee nyt vittu roski. Tällä paskalla ei imuroja mitään ennen. Nimittäin minun mökissä ei ole yhtä Preekon vehettä. Se on varma. Yhtä Preekon tuotetta ei ole minun mökissä, saatana. Kyllä mä sanon minun sivulla niin alustavata juttua jo vähän. Ja tuota, tämä nyt ei itse se sunnuntaina tullut vasta se juttu ja muuta sitten, mutta sieltä löytyy jo jotta näköjään. Noista pikkuhoususta tuli mieleen, niin tuota, kannattaa muistaa tuo kahden sormen taktiikka. Eli nainen kun seisoo tuossa, niin tekniikka on tärkeä. Niin nää pitää sormet laittaa, nää. Kaksi sormesta pikkurille tuolla alla, niin nää vaan... Niin tuommoiset silikkisetkin pikkuhousut on, niin nää vaan laskoo, nää ne housut, nää alas ja nää. Ja sitten kun nostaa takaisin ylös, niin tuo menee niin kuin tuo pikkurillisten kato häpyhulten välistä. Noin. Eli kahdella sormella laskettaa, sitten kun nostaa kään takaisin ylös nää, niin pikkurilli mennään häpyhuolten välissä. Muistakaa tämä. Sitten tosiaan hyvä, kun se pikkurilli on tehnyt se häpyhuolten välistä se eka veo, niin siitä voi laskeutua sitten polovilleen sinne akan jalakkoon väliin ja ei kun kieltä pesää. Siinä tyttö sanoo siinä vaan sitä, siinä mun sanoo sitä, että hey girl. Do you like when I lick your pussy now? Tyttö sanoo, no, I like. Okay, girl, it's time to fuck.